ihmisten palautteen mukaisesti. Koska tämä palautteen ottaminen ja vuorovaikutus ja ihmisten mahdollisuus vaikuttaa on tosi olennainen asia myöskin tässä hyvinvointialueella. Lopuksi vielä ihan ajattelin, että mitä terveisiä sinne hallitusohjelman neuvotteluihin, jotka tiistaina alkaa. Niin keskustahan ei ole nyt lähtenyt semmoiseen, että me jotenkin moitittaisiin hallitus jo etukäteen ja pataluhaksi, niin kuin näyttää tuolla vasemmiston puolella olevan, vaan jotenkin, että katsotaan, että annas katsoa. Katsotaan, mitä sieltä tulee ja sitten sen mukaan arvioidaan asioita ja otetaan kantaa tilanteen mukaiseksi. Että ei tuomita etukäteen. Mutta tietenkin toivotaan, että puolueet siellä tekee sellaista ohjelmaa, että koko Suomi. Niitä kannalta, miten hyvinvointiluontaan yksilön perheen
Sirkat kiittää. Hyvää vappua kaikille. Eikä oteta vielä kertakielon päälle. Rumpuryhmä. Valmiina. Lähtekää paukuttamaan. 2, ja. Hitaasti eteenpäin. Ja soitto lähtee.